Se on Pudekivi täällä taas. Nyt Ace of Spadein parissa. Tää on oikeesti himo hyvä peli. Suosittelen kyllä kaikille. Että lähdetään nyt pelaa tätä zombie. Mä pelaan aina eri jutulla, eri videos eri, ja mä pelaan nyt tätä zombiita. Ja seuraavaksi ehkä Diamond Minea. Niin. Tää riippuu vähän, mietin vielä. Heti kun keksin laulun, niin meni paljon nopeammin. Laukut aina auttaa. Ai! Oli tää se. Select. On zombi. Niin. Tapetaan noita ihmisiä. Nyt tää tappaa mut. Ja mä tapan ensin. Ehkäpä. Ai! Älkää. Tani kilttiä, säästäkää mun henki. Säästäkää mun henki. Sillä palataan vähän. Tän. Säästäkää mun henki. Säästäkää mun henki. Ei siitä. Mä näen tuolla vuoressa. Ai. Kaivetaan nyt tähän ensin reitti, niin mä sitten jos mä näin kuolen, niin mä pääsen tosta. Se oli fiksu. Pääsen tonnesta. Muuten. Äänet tuli vähän jäljessä. Tuolla. Okei, mitä onko tää lagaa? Mä en tiedä miksi tää lagaa. Ei tää ilman lagaa. Nyt lagaa. Okei. Tää on oikein mielenkiintoista. Tää vois sitten olla tällä kertaa. Moro!